Tämä on Hanskaajat jääkiekon keskusteluohjelma, jossa pukeudutaan aina terävästi. Minä olen Lauri Lehtinen ja tässä vieressäni on terävä Solmu Salminen. Hei vaan, toivottavasti jutukin pysyy terävinä, sillä nyt analysoidaan meidän neljäs puoliväliäräsarja ja viimeinen, mutta ei ainakaan epäkiinnostava. Puhutaan sarjasta Saipa JYP, sieltä 4-5. Kyllä. Mikke Suopuro, Matti Liljaniemi, totaalinen keskeytys jälleen Lauri Lehtisen puheesta. Jatka. Jatketaan Matti Liljaniemen, Mikke Suopuron ja myös Solmu Salmisen kanssa. 3-2 runkosarjassa keskinäiset kamppailut, joista moni venyi jatkoajalle asti rankkareihin. Nyt meillä on käsissä tätä kaikista parasta pudotuspelimatskua, mitä me voidaan vaan saada irti näistä puolivälieristä. Huikea sarja. Mitä tuumit, Mikke Suopuro? Jos lähdetään silleen niin kuin tekemään taas semmoinen pieni tarina ja vastakkaisettelu, niin on haavoitettu mestarijoukkue, siis ei nyt hallitseva mestarijoukkue, mutta kuitenkin mestarijoukkue. Ja sitten tämä, ei voi kuitenkaan puhua nuoresta tulokkaasta, mutta pieni tulokas, joka on tehnyt viimeisen vuoden aikana niin hienoja asioita viimeisten vuosten aikana, että nyt on niin kuin sen, mahdollisesti se aika, että kerätään ne hedelmät pois. Pekka Tirkkonen, upea valmentaja kaikin puolin, Saipas tehnyt juttuja. Mutta sitten taas tulee se, että uskomaton kokemus, osataan voittaa, eli JYP, Saipa, ei kokemusta ollenkaan käytännössä, pudotuspelistä ei olekaan. Mitä käy? Pari kysymystä. Ensinnäkin sä oot Jyväskylästä päin, vaikutat siellä, ja sä tiedät tästä JYPistä, ja sitä myöskin niinku kovasanaisesti käsitellyt, niin mikä on tällä hetkellä JYPin valmius pelata semmoista jo lähtökohtaisesti ekasta pelistä alkaen semmoista hyvää fyysistä playoff-lätkää ja niin kuin pitää se taso ja vielä kaiken lisäksi parantaa sarjan edetessä? No kun sehän se tilanne oikeastaan nyt JYPin osalta on oikein mielenkiintoinen tähän sarjaan, että JYP on itsensä suurin vihollinen. Ja tällä kaudella on nähty hajanaisin hurrikaaniryhmä oikeastaan niin kuin näiden menestysvuosien aikana, mitä on ollut. Ihan näin niin kuin pelillisiltä osilta ja myös muutenkin, mikä on näkynyt sinne kentälle, ei ole ollut semmoista meininkiä, mitä siinä on ollut aiemmin. Mutta sitten kun nyt taas oli JYPillä pakko tähän loppuun puristaa se sieltä, niin sitten taas nähtiin esimerkiksi Kärppiä vastaan. Nähtiin siellä Lappeenrannassa myös osittain ja sitten viimeisessä pelissä Bluesia vastaan. Siinä välissä tuli notkarus HIFKille, mutta on mahdotonta melkein sanoa, että miten se lähtee menemään. Kaiken järjen mukaan se joukkue on niin täynnä sellaisia voittavia yksilöitä kuitenkin, että kun se joukkue nyt alkaa oikeasti pelaamaan joukkueelle kunnolla, sille niin kuin ihan niin kuin lopullisesti, niin kyllä ne pääsee saman tien sen mukaan myös JYP. Mutta sieltä tulee sellainen hurmoshenkinen Saipa vastaan, niin tästä tulee aivan mieletön sarja. Ihan mieletön sarja. Niin, Masa, onko Saipa valmis voittaa? Mä tartun tohon ihan hetken päästä, mutta mä tartun ensinnä niin kuin Miken pointteihin. Tässä kohtaa tämän kauden Saipa, tämän hetken Saipa, tämän hetken JYP, ne niin kuin, et mestari JYP. Siellä on vaihtunut pelaajat, siellä on vaihtunut valmentajat. Niin kuin faneille he voi ajatella niin kuin asioita tälleen niin kuin pidempinä jaksoina ja näin. Se on se tämänhetkinen joukkue. Ne jätkät, ketkä siellä on puukopissa, samoin kuin Saipa, se on se tämän vuoden Saipa. Se ei ole mikään eteläkarjalaista kusipääkiekkoa vuodelta 99. Se on se tämän hetken Saipa. Ja ne on ne joukkueet, jotka tällä hetkellä kohtaa. Ja JYPi, ei niin kuin, joo, siellä on tiettyjä pelaajia, joilla on enemmän esimerkiksi niin kuin pudotuspelikokemusta ja jotka on niin kuin mestaruuksiakin voittaneet. Mutta ei se tämän vuoden joukkue saa niin kuin yhtään mitään hyvää laariinsa siitä, että joku joukkue joskus on pärjännyt. Ja sama juttu Saipalle, että, niin kuin, että heillä ei ole kokemusta koska näin. Että ne on ne tämän kauden ryhmät, jotka sillä kohtaa. Ja kyllä mä uskon Saipaan tällä hetkellä selkeästi enemmän kuin JYPiin. Ja tässä on niin kuin nähty, että JYPin käyrä, vaikka he niin kuin lopussa saivatkin sitä hieman oikaistua, niin se kuitenkin osoittaa enemmän alaspäin kuin ylöspäin. Ja se on huono lähtökohta lähteä pudotuspeleihin. Mikä näyttää siltä, että sä haluat listeä Martin Aunan mennä? Ehdottomasti se on siis, pitää huomioida se, varsinkin nyt tässä tilanteessa, ehdottomasti se laskeva käyrä. Se on ihan selvä juttu, että siellä ei ole tällä hetkellä sen potentiaalinsa valmiudella ja rajalla olevaa JYPiä tällä hetkellä, mikä menee Saipaan vastaan.
Mutta kun puhuit siitä, että niillä menneillä voitolla tähän nykyiseen joukkueeseen ei mitään merkitystä, niin ei niillä ole. Se ei pidä paikkansa, koska siellä on ne runkopelaajat, jotka joidenka pitää nousta nytten näissä pudotuspeleissä siinä joukkueessa esiin. Niin siellä on nämä mestaruuksien ja mestaruuksien ratkaisut, että siellä on, on Ossi Louhivaara, on Erik Perrin, on Mikko Viitasta, näin poispäin. Eli nämä runko, joka muodostaa siellä, myös siellä kopissa sen jutun ja muodostaa sen joukkueen, niin sen ympärille voidaan kasata sitten nämä muut pelaajat myös. Mutta se on se, historia on aina mukana, kun niin kauan kuin tämmöiset pelaajat on siellä mukana. Mä taas haluaisin painottaa sitä, että Saipa ei ole ihan niin kokematon joukkue kuin sä esimerkiksi, mikä sanot. Niin kuin siinä joukkueessahan ei yhteenlaskettuna ole niin paljon kokemusta, mutta niillä on niillä ratkaisevilla paikoilla kuitenkin voittajaluonteita. Heidän maalivahtinsa on pelannut Stanley Cupin finaaleissa. Jussi Markkanen kyllä on aivan valtava voimavara joukkueelle. Heidän ykköspuolustajansa on Ryan Glenn, jolla on kanadalainen tämmöinen perusluonne. Hän on kohottanut tasoansa tärkeissä otteluissa tälläkin kaudella ja tulee tekemään sen pudotuspeleissäkin tämän kovan luonne. Ja heidän ykkössentterinä on Ville Koho, jolla okei, hänellä on vain 13 pudotuspeliottelua liigauralansa, mutta hän on todella kokenut. Ja jos sitä joku haluaa, sitä Saipan menestystä, niin se on Mr. Saipa, Ville Koho. Ja niin kuin niillä tärkeillä paikoilla ne palaset, niin kuin Patrick Davis, tämmöisiä äijä, että sen ei välttämättä tarvikaan olla sieltä kolmos- ja neloskentän Markku Flinkistä lähtien mikään voittajoukkue. Mutta se on, minkä mä Saipassa uskon siihen flowhun, ne myi tsiikkiäkin nopeammin suurin piirtein se hallinsa niin kuin tukkoon. Sinne Lappeenrantaan on vaikea mennä, vaikka Jyp sinne menikin tuossa muutama kierros sitten ja hankki jatkoaikavoito. Siis eikö tämä on niinku, siis tää Saipan kantti on niin iso asia tässä sarjassa, se että osaako voittaa. Kaikesta huolimatta, vaikka siellä on kokemusta ja silloin, että miten siinä käy, kun sinne heitetään siihen, kun nehän on asemoinut itsensä altavastaajiksi nyt koko ajan. Se on semmoinen me vastaan muut ja me mennään täällä ja meillä ei mitään muuta kuin voitettavaa ja se vaan kestää ja tulee pieni notkahdus, siitäkin selvitään. Nyt tulee se tilanne, urheilussa tulee aina se tilanne, että sä et voi kilpailijassa olla niin, että ei meidän ole pakko voittaa, meillä on taas voitettavaa vaan. Se tulee jossain kohtaa se tilanne, kun sulla on kaikki paineet ja sulta odotetaan sitä voittoa. Saipalle se tulee nyt, koska jos ne pullahtaa tästä piholle, niin se on vähän semmoinen niin kuin, puoliksi täytetty ilmapallo, joka päästetään tällainen. Kyllä, siis Saipalla ei nyt ole semmoista tilannetta, että ne voisi olla tyytyväisiä siihen, että nyt tulee. Ja nyt on se aika, että pitää ottaa, ja nimenomaan allekirjoitan kaiken, mitä Solmu äsken sanoi, siltä osin, että nimenomaan Saipalla on nyt ikään kuin uusi tilanne kaikin puolin. Mutta jos mennään ihan semmoisiin asioihin, missä tämä sarja tullaan näkemään niitä ratkaisuja, niin on jälleen siellä oman maalin edustalla, koska Jypillä on tällä kaudella ollut oman maalin edustalla aivan valtavia vaikeuksia. Ja oman puolustuspään pelaamessa aivan valtavia vaikeuksia. Ja nimenomaan se, että se taso on heitellyt. Eli se on ensimmäinen asia. Jos Jyppi ei nyt onnistu saamaan sellaista moodia, mikä on yleensä pudotuspeleissä ollut, että se on ikävin paikka, mitä voi mahdollisesti kuvitella, se oman maalin edusta, niin Saipa kykenee sinne menemään. Ja silloin ei auta edes yksi niin kuin pudotuspeleen ehdottomasti parhaimmista maalivaista, joka ei varmasti petä, eli Tuomas Tarkki. Niin se on se juttu. Ja myös toisessa päässä on se, että kun Saipan se viisikkopuolustus, mikä on nimenomaan aivan käsittämätöntä, ne pystyy runkosarjassakin, vaikka niillä on 5 pakkia mukana, ne pystyy silti puolustamaan edelleen ihan samalla tavalla. Niin siinä on sitten se toinen puoli. Eli nämä on ne jutut oikeastaan, missä ratkee, kummalla horjuu se. Ja mä uskon, että Haipalla se ei kyllä horju, mutta voi käydä myös niin, että se ei horju Jypilläkään, ja sitten mennään niihin muihin asioihin. Niin, mutta siis jos Saipalla horjuu, niin mun mielestä se voi horjua sillä me voidaan nähdä samanlainen, täysin mahdollista nähdä samanlainen efekti, mitä kävi Tampereen Ilveksellä. Jos ne niin kuin tulee siihen ekaan peliin sillä lailla, että nyt muuten tarviikin voittaa, kädet menee tällainen. Sitten se tulee niin kuin kollektiivisesti, että pyöritään niin kuin 4 minuuttia, 4 vaihtoa, kaikki pelaa huonosti. Peli on vielä 0-0. Niin se voi lähteä se koko sarja ja koko kausi kaatuun tällä hetkellä. Ja sitten Jyppi menee 4-0. Mä uskon, että niin kuin näistä kaikista 4 ottelusarjasta, niin tässä sarjassa ne ratkaisut tapahtuu eniten tuolla niin kuin pääkopan ja sydämen tasolla. Ehdottomasti sama. Et niin kuin itseluottamus, se, niin kuin, että miten pelataan joukkueelle ja miten kun tulee vastoinkäymisiä. Se on ihan varmaa, että tässä sarjassa molemmille tulee vastoinkäymisiä, tulee niin kuin pettymyksiä. Et miten se niin kuin lähtee siitä liikkeelle, että sillä puolella ne ratkaisut tässä sarjassa kaikkein eniten mun mielestä tulee. Ja
siinä mielessä tietysti, niin kuin, että joo, Saipalla on nyt se tilanne, että pitäisi voittaa, mutta en voi mennä heidän päänsä sisään, niin. Mutta niin kuin musta tuntuu myöskin, että he näkevät tämän nyt mahdollisuutena. Heillä on kotietu, heillä on niin kuin peli kunnossa, ei muuta kuin nyt jatkat, nyt me päästään vittu iskemään tähän. Niin ja siis sen sijaan, että mikä se Jypin tilanne on, että niin kuin heidän pitää nyt tehdä töitä sen löytämiseksi. Kyllä. Kyllä. Sen sijaan, että mun mielestä niin kuin Saipalla asiat on selvästi paremmassa kunnossa oletusarvoisesti. Mielestäni se työ on tehty jo. Se on päätetty täällä jo. Se päätös on sydämen tasolla. Kyllä, me nähdään kohtaa, siinä ei ole ongelmaa. Se pitää nyt vaan saada Jypin osalta konkretisoitua sinne kentälle. Mutta kun puhuttiin aiemmin siitä playoff-kokemuksesta, niin yksi iso pointti, mikä sinne jäi nyt ottamatta esiin, oli se, että kun sitä ei ole, niin tuo vaara, minkä esimerkiksi Solmu nosti esiin, että se lähtee kaatumaan, se on paljon suurempi, kun ei ole kokemuksia niistä huonoista hetkistä oikeasti pudotuspeleissä, kun pelataan oikeasti voitoista. Vaikka siellä on niitä kovia yriä, mutta pakko on vaan, niin kuin, se on vaan fakta, että Jypillä on kovemmat pelaajat. Ja siinä on se, että nämä kovat playoff-pelaajat, niin ne vaan sattumoisin nostaa tasoaan, kun ne oikeat pelit alkaa. Se on niin kuin, vaikka on ollut runkosarjassa vähän niin, kuin niin ja näin, niin se on taas niin kuin naks ja se kääntyy sieltä. Niin se on kumma juttu, mutta kun ne vaan tekee sitä vuodesta toiseen. Ja siihen, jos sitä ei tapahdu, niin Jyp on mennyttä, mutta kun se vaan todennäköisyydet on sen puolesta, että se tapahtuu. Mutta mä taas näen sen sillä lailla, että Saipa on sen verran paljon kovempi joukko, että jos Jyp ei nosta sitä tasoaan niiden kokeneiden pudotuspelijyrien takia, jotka äsken mainitsit pitkän liutan, niin Jyp saa tässä rujasti turpaa. Saipa on pelannut koko tämän kauden ihan valtavalla vaatimustasolla, jonka luo maaginen Pekka Tirkkonen siihen seuraan. He tulee esimerkiksi pelaamaan tasausviikonloppuna Tapparaa vastaan, niin he tulee perjantaina parin tappion jälkeen Hakametsään. He voittaa, he hakkaa Tapparan ihan maanrakoon, he nöyryyttää sarjan parasta keskialueen puolustusta juoksemalla siitä yli kerran kerrasta, laittamalla lättysyöttöä sinne taakse ja veivaamalla yksilämpi maaleja. Pekka Tirkkonen sanoo pressin jälkeen, meidän pitää huomenna puolustaa paremmin. Muista, että paperilla on 2,5 Tapparaa ei ollut parhaimmin. Ei, mutta he on pystynyt tekemään sen esimerkiksi maaliskuussa uudestaan Tapparaa ja Lukkoa vastaan. Ja he oli tehdä sen tuossa Jyppiä vastaan. Ja he on tehnyt koko kauden tämä niin kuin vaatimustaso, minkä se Tirkkonen on luonut siihen, antaa sen tilanteen sille joukkueelle mahdolliseksi, että he parantaa. Ja että nekin pelaat, joilla ei ole mitään Stanley Cup-sormuksia, niin he nousee ja he niin nostaa tasonsa. Se ei tarvita, ei kokemuksen tuoma se noste ei välttämättä lähde pelkästään niistä voistetuista mestaruuksista, vaan myös siitä vaatimustasosta, mikä on ollut pitkän aikaa, joka nostaa päätänsä ja palkitsee, kun alkaa pudotuspelit. Ja Pekka Tirkkonen on tuossa joukkueessa asettanut sille joukkueelle sellaisen vaatimustason, että jos ne pystyy sitä pitämään yllä Jyppiä vastaan, niin he voittaa tuon sarjan ja ne voi saattaa voittaa se jopa ihan ylivoimaisesti. Meillä saattaa olla sellainen tilanne, että ollaan eri mieltä siitä, että kuka tämän sarjan voittaa. Tässä on se nyt havaittavissa. Se on havaittavissa. Hyvinkin mahdollista, mutta mä poimisin vielä niin kuin yhden pointin. Te molemmat puhuitte siitä, että kuka nostaa tasoa. Ja mä en usko niin kuin yhtään niin kuin ylipäänsä siihen, että pudotuspeleissä nostetaan tasoa. Niissä lajeissa, joissa niin kuin pystytään tilastoimaan asioita huomattavasti tarkemmin, niin silloin kun puhutaan ikään kuin tämmöistä clutch-pelaajista, niin kysymys ei ole siitä, että kuka nostaa tasoaan eniten, vaan kenenkä taso siinä painetilanteessa putoaa vähiten. Me, niin kuin pelaajat voi ja joukkue niin kuin ehkä pystyy keskittymään enemmän sama vastustaja, niin kuin pystytään hiomaan pelitaktiikoita, tällaisia seikkoja, mutta että joku nyt yhtäkkiä nostaisi tasoa, niin siihen mä en usko. Että se paine musertaa niitä kaikkia pelaajia siellä ja kuka pystyy sen paineen alla parhaiten suoriutumaan. Niin, siis no, toi teoriahan on sillä lailla, että sä väittäisit, että Roger Federer pelaa huonompaa tennistä Wimbledonin finaalissa kuin Reneessä. Kyllä. Ja niin se tekee. Mutta kuitenkin tämä on, siis, on periaatteessa, vaikka se on ihan noin, mutta se on kuitenkin nyt vaan näkemysero. Jos tässä vaiheessa nyt heittää niin päin, että ne, jotka nostaa, niin on näin. Se asia on kuitenkin ihan sama. Niin, se ei muutu siitä, mihin kumpi on parempi, siitä on kyse. Ja jos nyt mennään nopeasti semmoiseen pieneen pelilliseen seikkaan, missä myös niin kuin ehdottomasti Saipan on nyt pystyttää tekemään, ja uskon, että myös on tiedostanut sen, on se, että Jypin puolustus on, siinä on haavoittavia kohtia.
siellä tehdään paljon yksinkertaisia virheitä, ihan kun ylitetään omaa sinistä, annetaan huono syöttö tai sitten lähdetään puskemaan väärässä paikassa, hyökkää välimatkat kasvaa, niin Saipan pitää pystyä antamaan Jypille alusta alkaen siinä oman päähän myös painetta ja haastamaan ja laittamaan Jyppi tekemään ne virheet, millä se on tällä kaudella pelinsä hävinnyt, kun se on niitä virheitä tehnyt. Mutta jos yhtään antaa siitä siimaa ja Jyppi saa ne omat heikot hetkensä, eli saa lähettyä paremmin omasta päädystä liikkeelle ylittämään keskialueet niin kuin ne haluaa sen ylittää, niin silloin Saipa on vaikeuksissa, vaikka se niiden oma pääty toimiikin. Koska maalit Jyppiä vastaan, mitkä ne pystyy tekemään helpoiten, on sillä, että pakottaa Jypin virheisiin. Se on juuri näin. Siis Saipallahan puolustuspää saa tällaista viisikkopuolustusta. Niin sehän on niin se vahvuus, mikä nimenomaan taas Jypillä on ollut sitten niin ailahtelevainen osa joukkuetta nyt koko tämän kauden tässä. Ja se onkin se viisikkopuolustus nimenomaan. Mä en usko, että se lähtee tästä repaloitumaan. Plus mä uskon, että se joukkue haluaa mennä sota-alueelle sen verran kovaa näiden niin valtavien voittohalujen ja kotiyleisen tuen kautta. Ja mä lyön tämän sarjan 4-3 Saipalle. Tässä on selkeästi tulossa vastaväittely näkemyksiä, mutta odotan ne numeroiden muodossa. Asioissa on nyt jo painittu ihan tarpeeksi. Ja kun tässä on keskusteltu nyt se pelillinen puoli, ja ei, siellä on kaksi joukkuetta, jotka osaa oman pelitapansa, ja ne on niin kuin tosi lähellä toisiaan tasollaan, vaikka niissä on erilaisia nyansseja. Ei sitä ratkaista siellä, ei sitä ratkaista yksilötasolla, ei maalivahdeissa, kun se ratkaistaan siellä päässä, niin kuin Matti sanoi, ja sydämessä, ja se on niin kuin tavallaan jo tehty. Että kun se eka peli tulee, kumpi sen nyt voittaa, jommalla kummalla niksahtaa se oma juttu, että onko Jyp halukas hitsautua joukkueena yhtään ja tekee sitä juttua ja voittaa kannua, vai alkaako Saipa sitten niin kuin siinä hermoilee ja puristaa mailaa ja niin kuin lähteekö se niiden korttitalo kaatuu. Mun mielestä eka peli lopputulos ei voi ennustaa, mutta sen lopputuloksen jälkeen sillä hävinneellä joukkueella käy näin. Mä sanon tällä, että sarja päättyy 4-1, mutta mä en osaa sanoa kumpi se voittaa. Sieltä tuli aika vinkkejä arvioida. Ton jälkeen on mukava lähteä arvioimaan, mutta Matti Liljeniemi, ton jälkeen on hyvä. Joo, kyllä mä uskon taas, niin kuin, että vaikka se ratkaisu tulee siellä niin kuin pääkopan tasolla, niin erot on niin pienet, että kyllä tässä niin kuin useampaan otteluun mennään. Oma veikkaus on 4-2 Saipalle. Pelaajista nostan esiin Erik Perinin, jotta Jypillä olisi mahdollisuuksia tämä sarja kääntää, niin hänen pitää ottaa ikään kuin se pelillisen liiderin viitta vielä enemmän niin kuin harteilleen, johdattaa viedä sitä joukkuetta eteenpäin. Allekirjoitan täysin tuon, että Perinen nostaa tasonsa, ja tai nyt puhutaan, lupetetaan ne tasojen nostamiset. Perinen on pelattava sillä tasolla, millä hän pystyy, ja hän on liigan parhaimpia pelaajia aivan täysin, ja häneen oikeastaan kulminoituu myös se. Ja se kaveri on myös osoittanut sen, että se pystyy sen tekemään. Siitä ei kannata Jypin perässä huolehtia, mutta näin se on kuitenkin vaan oltava. Mä en usko myöskään tohon, että se korttitalo on oikeasti sitten kummallekin kaatuu. Mä uskon, että tapahtuu ehkä semmoisia pelien sisäisiä asioita, että siellä joku peli ratkeaa siihen pieneen. Mutta semmoista ihan täydellistä romahdusta ei kummallekaan. Kumpikin joukkue on kuitenkin todella vahvoja. Ja mä Saipa on ihan mahtava joukkue. Siitä ei pääse mihinkään. Mutta kun mennään sitten tästä niin kuin tämmöistä vuoronperää voitottelua ja mennään sitten sinne viimeiseen peliin, niin siihen on vaan niin kuin joku se kokemus on sieltä nyt niin kuin kaivettava siihen ihan vaan sen takia, että se on urheilussa mun mielestä niin suuri merkittävä asia kuitenkin. Jos se tunne on siellä mukana ja jos ollaan 7. pelissä, niin molemmilla on se mukana oikeasti niin kuin todellisuudessa. Ja silloin niin puhutaan pienistä marginaaleista, mutta sen pelin kääntää Jyp ja Jyp menee jatkoon 4-3. Ja kuka on ratkaiseva kokenut pelaaja? Seuraa heitä osa. Ei kokenutta pelaajaa, mutta nostaa nelosketjusta Markus Nenonen, ja nyt ei tästä puhuta sitä rannelaueksesta ollenkaan. Se poika on kasvanut niin kuin jo kesästä nähty, että nyt on kasvanut kaikilta osa-alueilla. Ja se on yllättävän nopeakin jopa, ja näin puolin. Ja ylipäätään kattokaa sen kokonaisvaltaista pelaamista, koska Jypp on aina perustanut nelosketjuun mestaruusvuotensa hyvän nelosketjuun, ja se on iso osa sitä. Joten kattokaa sen herran kokonaisvaltaista pelaamista. Se on hieno pelaaja. Ja päättyy 4-3 Jypille, koska kokemus 7. pelissä. Pallotellaan voittoja puolelta toisille ja lopulta kokemus voittaa. Näin se vaan menee, vaikka Saipa on aivan mahtava joukko.
aivan huikeat pudotuspelit meillä edessä. Oman ja vaikka Solmunkin, jos niikseen, niin seuraa heitä pelaaja, niin Lauri Taipaluksen sanoin, pistetään koko liiga sekaisin, pudotuspelit alkavat, jatkoajastelukat kaiken tarpeellisen hanskajättäkillä sosiaalisessa mediassa. Kiitoksia Solmu Salminen, Matti Liljaniemi, Mikko Suopuro tästä. Tulkaa ja osallistukaa ihmeessä. Me ollaan mukana keskustelemassa ja me ollaan valmiina puolustamaan mielipiteitä. Ja joskus jopa ehkä myönnetään, että ollaan väärässä. Kiitos.